Merrin pesä vihittiin käyttöön 8.9. perjantaina hienojen juhlallisuuksien kerran. Täällä oli kaupunginjohtaja vihkimässä yhteistyökumppaneiden kanssa, eli Töysän Mannerheimin lastensuojeluliiton paikallisyhdistyksen sekä Töysän säästöpankkisäätiön kanssa. Päiväkoti tulee käyttämään tätä omassa metsätoiminnassaan tukikohtana, missä voi sitten lämmitellä ja erinäköistä toimintaakin toteuttaa. Tämä on maanantaista perjantaihin 8.16 varattu päiväkodin käyttöön. Kota on sitten avoinna kaikille kuntalaisille ilta- ja viikonloppuaikaan ja varaus tapahtuu Töysän kirjaston kautta, eli tuonne meidän nettisivuille Alavuuden kaupungin sivuille tulee sinne tilavarauskalenteriin tämä kota näkyviin, jonka kautta jokainen voi nähdä, että onko se varattu, milloin ja kuinka vapaana. Ja jos sieltä vapaan ajan löytää, minkä haluaisi itse mennä, niin silloin soitto sinne Töysän kirjastoon kirjaston aukioloaikoina, josta sitten varaus merkitään kalenterille. Ja sieltä noudetaan avaimet ja palautetaan sitten sinne Töysän kirjastoon. Eli kaikille avoin 16 eteenpäin iltaisin ja viikonloput kokonaan.